Sanoisin näin, että näitä maailman polttavia ongelmia tuskin pystytään ratkaisemaan ilman osuustoimintaa. Osuustoiminta on maanläheistä, nimenomaan kirjaimellisestikin maanläheistä maankäytöstä, maan tuottavuuskyvyn huolehtimisesta lähtevää. Ja se perustuu myöskin yhteistoimintaan ja yhteisiin arvoihin. Tätähän me tarvitsemme, jotta pystyisimme saavuttamaan sen aika lyhyen ajan puitteissa, mikä meillä on käytettävissä ekologisesti, sosiaalisesti ja taloudellisesti kestävän kehityksen. Suomalaisilla on aika paljonkin roolia ottaa huomioon, että meillä on osuustoiminnalla ollut ja on edelleen erittäin suuri merkitys. Se on yksi meidän vahvimmista kansanliikkeistä ollut. Ja uusi osuustoiminta myöskin luo koko ajan uusia osuustoiminnan malleja. Näillä on käyttöä kansainvälisessä yhteistyössä ja kehitysyhteistyössä, ja niitä myöskin Suomen kehitysyhteistyössä pyritään käyttämään. Osuustoiminnan merkitys Helsingin yliopiston tutkimuksessa, koulutuksessa ja tietysti myös opiskelijaoppimisessa on siinä mielessä keskeinen, että se tuo erilaista näkökulmaa siihen, mitä me yleensä niihin perustieteiden tai perusoppiaineiden kautta opetetaan. Ja siksi se toivomus onkin, että nimenomaan tämä osuustoiminta ei siiloutuisi ja jäisi jotenkin erilleen, vaan voisi olla eri koulutusalojen, eri oppiaineiden käytössä ja tuoda uutta näkökulmaa siihen, mikä on se perinteisin. Ehkä tämä korostuu nimenomaan taloustieteen ja liiketaloustieteen puolella, missä myös tämän tyyppinen toiminta on ihan yhtä hyvin opetettavissa, ainakin tietyssä määrin, tuomaan ajatuksia nuorille opiskelijoille, millä tavalla voi tehdä jonkunlaista taloudellista aktiviteettia myös valmistumisen jälkeen. Mutta tietenkin se perusteema on, että myös osuustoimintaan liittyvän tutkimuksen ja opetuksen ja oppimisen pitää olla huippulaatua huipputasoisessa Helsingin yliopistossa. Että siitä ei voi tinkiä minkään aihepiirin osalta, ei myöskään osuustoimintaa. Ja siinä meillä on varmasti parannettavaa eri tieteenaloilla, eri koulutusaloilla. Mutta silläkin parantamisella se oma tarkoitus, eli me ollaan rakentamassa maailmaa paremmaksi paikaksi elää, ja osuustoiminnalla on siinä kansallisesti ja kansainvälisesti merkittävä roolissa. Osuuskuntien asemahan on vielä esimerkiksi Suomessa kovin vahva. Ainoastaan voidaan kysyä, että kuinka paljon näillä tuottajaosuuskunnilla on enää niitä perinteisiä tuottajaosuuskunnan ominaisuuksia jäljellä. Ja näyttääkin siltä, että osuuskuntien luonne perinteisesti Rochdalein periaatteiden mukaisesti, niin se tulee muuttumaan. Mutta se, että kuinka hyvin osuuskunnat pystyy tulevaisuudessa vastaamaan haasteisiin ja samalla myöskin säilyttämään niitä hyviä ominaisuuksia, niin siitä olen vähän huolissani. Nimittäin jos ratkaisu on pelkästään, että osuuskunnat yhtiöitetään, niin siinä menee helposti lapsi pesuveden mukana ja ne osuuskunnille tärkeät ominaisuudet voidaan jättää käyttämättä. No, yhteiskuntavastuu on meille hyvin tärkeää ja se ilmenee meille ehkä parhaiten tällä hetkellä siitä, kun me toimitaan 20 alueyhtiössä ympäri Suomea, itsenäisissä yhtiöissä. Ja jokainen näistä alueyhtiöistä on siinä paikallisyhteisössä hyvinkin läsnä. Ja tavallaan ne näkyy niinä tekoina, mitä me siellä tehdään. Olemme mukana sitä yhteisöä, olemme mukana asiakkaiden asioissa, henkilökunnan asioissa, ympäristöyhteiskunnan asioissa. Nämä on meidän pääkohdat.